Elikäs vasemmalle disulle tasan 0 senttiä. Oikea diskantti 36.25. Vasen midi 7.5. Oikea midi 8.625. Sitten nämä subien aikaviiveet, niin mulla on 8 pämppärin takia vähän enemmän tätä, mutta yleensä maksimi on paras, jos SQ:ta hakee. Eli 400 senttiä, mutta nollakin yleensä riittää. Riippuu ihan, kun korvalla kuulee. Sitten jaothan mulla on 2. Katsotaan sitä. Midi HPF on varmaan 50 Hz. LPF 2,5 kiloa ja 24 dB jyrkkyydellä. Diisut 3,15 ja jyrkkyys on samat 24 dB. Eikä no se sen kummempia. Siitä sit hakemaan ja mulla on tosiaan muistat pitää positioni itelles frontti leftillä ja vaston tasoitettu myös vielä paremmaksi, niin ihan vaan yksinkertaisesti meidän tämmönen balanssia 4 vasemmalle päin, eli sillä on kaikista paras terveykuva. Ilman tätä balanssisäätöä pelkillä aikaviivellä sitä ei saa koskaan kohdilleen stereokuvaa. Sitten taas jos ovet auki demottaa, niin silloin se balanssi olisi hyvä ottaa pois.